Ponsse on siinä, perkele, vähän vanhempi ponsse on. Tässä nyt on iloksi sanasta tultu vaan niin ponssen kuvia sellailut tässä. Nyt menisin tehdä semmoisen, että minä laitan tuonne ponssen huolto tänne. Pystyy kysymään, laittamaan palautetta tai kysymään jotakin. Niin semmoisen kysymyksen, että mitenkin jos vanhan ponssen ostaa. Korostan, että tämä on vaan semmoinen hypoteettinen kysymys, jotta jos sattuisi, että ostaisi vanahan, tämä on hypoteettinen. Korostan, että tämä on epäily. Korostan, että tämä on epäily, että hän ottaa ponssen. Korostan, Harri Kirvesniemi on. Niin korostan, että tämä on vain epäily. Hypoteettinen tilanne, että jos ostaisi vanahan, sanotaan, S15 Ergon tai vaikka Parpon, tuon harvesterin, niin tarjoako tehas minkälaista tukkea ennen niin vanhoille koneille? Löytyykö semmoiselle koneelle osia ennen? Vai onko se sitten, että se on morovuain, että turha tulla itkemään, jos ei pello, jotta siinä läksit. Itsepä läksit. Ajattelepa omalle kohdalle. Mutta korostan, että tämä on vain epäily. Mä oon vain epäily, jos joku ostaa ponssen, niin sen vanhan harvesteri, niin tämä on vain epäily. Tämä on vain epäily, tämä on pelkästään epäily. Korostan, että Harri Kirvesniemi ei osta ponsse. Voi se ostokin perkele ja sukset sitten näin, suksii vittu sitten. Eli S15 Ergon tai sitten Barbon. Jos korostan epäily, että jos ostaisi semmoisen. Mutta minä nyt laitan tuohon ponssen huollolle kysymyksen, jotta omalla nimellä ihan, jotta jos korostan, että jos sattuisi semmoinen, jotta joku ostaisi jossain tuolla Pohjois-Suomessa semmoisen, niin saisiko siitä mitään apua tehtaalta? Osia, löytyykö siitä? Korostan, että tämä on epäily. Korostan, että on epäily, että näin on käynyt. Mutta tämä on vain yhden miehen yksi ihan oma ja erillinen juttu. Ja joo, eli ponssen huoltopalveluihin. Minä täytin jo siihen henkilötietoin. Ja minä laitan nyt. Sinne se samalla testataan, mitenkä vastokko yleensä tuommoiseen kysymykseen huoltopalvelu. Jos ei vasto, silloin tietää, jotta niin kuin turha on niinku vanhoja koneita ennen niinku ruveta. Tää ei välttämättä niinku uudet varmasti niinku ponsellakin uusille koneille varmasti pello tuo asiakaspalvelu aivan varmasti niin kalliita kun se on pakko olla pelata kaikkiin. Mutta mitenkin jos vanhan koneen korostan epäily, jos joku menee ostamaan, niin saapko tukkeja ja apua kohtuu hintaan ihminen. Jos ostaa korostan, jos epäily, jos ostaa Parpon tai S15 Ergon, niin mitenkä sitten käypi. Mutta kysytäänpä. Oikeastaan niin kuin elektroniikkakomponentit on semmoiset, jotka niitä voi olla vanhoihin koneisiin vaikea löytää. No hydraulikkakomponentit tai kyllä aika pitkälti olla vakio-osia, että niitä voisi varmaan paremmin löytää. Toki on mehtäkone purkaa muita, minäkin olen tuossa katsellut. Aika paljon, niin on mehtäkone purkaamoita, jotka myö osia ihan, että ja ponsellakki on semmoisia vaihto-osia ja niin kuin veteranikonneisiin, niin vanhoihin konneisiin. Että korostan, että on epäily, jos joku ostaisi semmoisen, niin saisiko apua? Millä? No pannapas nyt tähän.
eli näin. Terve. Tuossa harkinnut vanhemman hakkuukoneen hankintaa isännän linjalle, eli lähinnä S15 Ergon tai Parvon. Löytyykö noihin enää esimerkiksi elektroniikka? Tai huolto. No kun löytyykö on mulla tuolla. Mutta tosiaankin korostan, että tämä on vaan epäily, jos joku ostaa Ergon tai Parvon, niin se on tuota, niin saapko tuota tukkeja ja apua tehtaalta. Mutta kysyyttä. Mutta tämä ratkaisu on aika paljon. Korostan epäily, jos joku sattuu semmoisen ostamaan, niin että sen mitään, jos tehtaalta ei apuja tule vanhaan koneeseen, niin se on melkein sille sipuli. Niin kun sille sipuli on se homma, perkele. Löytyykö noihin tai huoltopalveluja? Ollenkaan. No se on yksinkertainen kysymys, yksinkertaisesta mieheltä. Saattako työ sitä selvä? Kahtokin, nyt me työkistä. Eli Bolton huoltopalvelu. Terve. Nouhi. Perkele, kun se vittu näyttää. Niin tota, semmoista. Mutta nyt, katsotaan vaikka huomenna, me nähdään iltasella. Tuota, että onko Ponsse vastana mitta tämmöiseen. Ja onko siltä saatavana mitta huolto asia tai huolto tuki. Löytyykö noihin, minä vielä lisäsin tuohon, löytyykö noihin enää esimerkiksi elektroniikan ja hydrauliikan osia tai huolto kautta tukipalveluja ollenkaan. Näin. Eli nyt sen niin kuin tämä kattaa ne osat ja sitten tuota, jos tarvitsee tiukka paikka tulla, niin vaikka niin kuin apuhuoltoukkoja, sieltä huoltoukot laittakee perkele. Et vanhoille koneille nyt ei toki, itsehän se pitäisi mahdollisimman pitkälle pärjätä, mutta tietysti jos oikein tiukka paikka tulla, niin kyllähän se on saatava koneen liikkeelle. Mutta korostan, että tämä on vain epäily, jos joku harkihtoo, sen takia minä tiedän, jos joku harkihtoo siellä, sinä jos harkihet siellä, just sinä siitä. Nyt varmasti harkihet, sinä oot ostamassa siellä Ponsse. Mutta onpa hyvä, että Metsämän kysyy tuon, että näin, tämä on tätä asiakaspalvelua muultakin teille sinne, että kun sinä oot ostamassa Ponsse, niin tota, minä nyt kysyn tehtaalta ihan sitä, että mitenkä nyt. Jotta ei niinku oman onnen noijan et jää, kun minä olen sitä kysynyt. Niin saat sanoa, että Metsämän sitä kysyy tätä. Ostin Ergon ja tuota, nyt se ei pello, jotta miten, saako apua sieltä. Mitenkin. Mutta korostan, että mä oon epäilys, kun ostaa Ergon tai Parvon. Mutta nyt pannaan tuohon turvakoodi. USX. VX, noin. Ponssella ei näitä videoita kyllä en usko, että eivät kato, koska eihän tämmöistä hupihommoa on, mutta kuitenkin, että korostan, että minä nyt kokeilen vaan, että jos sinä sieltä, sinä just sinä siinä, niin oot Ponsset. Kyllä minä tiedän, että sinä oot ostamassa Ponsse, älä yritäkään väittää. Varmasti sinä oot just nyt myyjään oot nyt yhteydessä, nyt minä ostan Ponsse, mutta on se hyvä, kun Metsämän setä kysyy tätä asiaa nyt.
tehtaalta kysyy se setä asia jo teidän puolesta. Mä oon asiakaspalvelua minulta. Ja korostan, että se on epäily niin. Mutta nyt minä laitan tämän. No. Sinne se lähti, sanoi Annikki Tähti. Siinä on Parpo on ja siinä on S15. Korostan, että se on S15. Ergo, korostan, että se on ergo. Korkea on tuo koppi on. No joo. Mutta tämmöstä. Mutta nyt sitten jännittämään voin, että mitä Ponsse vastoo vai vastokko mitään. Hyvä, mutta Metsämän setään niin kysyy sinua just sinä siinä, niin nyt kun ostamassa just tilloamassa oot Ponsseen, niin mitä teki tämmösen niin hienon tempun, jotta kysyy tehtältä, että sopko asia siihen mistä. Sehän se just onkin nuissa, että jos se on se elektroniikan komponentit on semmoisia, jotta ne voipi olla ne tietokoneet, jotta siltä jos ne aivot kärähtää. Niin eihän niitä saa mistä. Se on ihan sama kuin multakin, jos kärähtää aivot, niin eihän niitä mistä saa. Varaa siinä Metsämaan setälle aivoja. Onkos mulla niitä nytkään? Ei taida olla. Puuttuuko ne? Kyllä ne varmasti puuttuu. Mut semmoista. Tosiaankin niin näin. Korostan, että on epäily, jos Ergon ostaa, niin sitten. Korostan. Parpo on. Mutta huomissa iltana me tiedämme, onko Ponsse vastanna vai ei. Aika paljon se korostan, niin sille, joka on ostamassa, niin kertoo sitten tehtaan suhtautumista vanhempiin koneisiin, jotka ei ennen niin aktiiviurakointikäytössä ole. Semmoista. Mutta korostan, että mä oon epäillyt.